Okei. Vittu, onko se tossa? Ei. Takana! Kumpujen taakse pöylö! Mene Olle pisti. Haluatko että mä kahvia? Ei tarvitse, mene otan sen myöhemmin. Näkyykö? Ei. Näkyy! Missä kohtaa? Sekö on paskapyssy? Vai mitä sanoit? Ei kun mä sanoin, että on paska olo. Aha. Kun sä sanot missä kohtaa, niin sanon mahaa. Vaikka sä et tarkastanut sitä, kun mä en tiedä. Ei näy. Tie selvä, mutta ne on tuolla perillä. Sakeli paskiaiset, tulkaa esiin! Siellähän ne. Näkyy. Se on taas. Onko ne kummalla puolella? Kummallaka puolella ne on tietä? Ne kun tuolla puolella. Mhm. Liikkuu tuolla. Se tulee tänne. Ryhmityttäänkö tähän? Vai mennäänkö tuonne metsiin? Tässä olisi ihan hyvä puolustaa tässä tiellä. Jos nyt näkyy, tulta! Tuossa. Liian ylös lähtenyt. Tuntuu olevan tyhjä annista. Ei taitaa olla. Pitkä kun ei tule mitään tästä. What is the problem? Nyt mennä alas laittaa. Let's go. No nyt tullaan. Liikkuu koko ajan. Mitään vaikutusta ei tapahdu. Se yrittää tulla tuolta. Pysy siellä siinä miemään täältä. Me yllätä sen tiellä. Vittu. Tosi hieno paikka lähteä ylittämään. Se meni. Just siellä. Aha. Ei vittu mikä paikka. Siellä se on. Siinä. Nyt tule tielle. Tule siihen. No. Mihin sä jäät? Saakeli. Siinä.
Ammukkaa sitä sivusta! Si oot kiikissä siellä! Minne asti sä oot perääntyä? Saartakaa! Tulkee tännemmäs! Tulkaa tänne! Vasemmalta ja oikealta puolelle. Minneköhän se seuraavaksi aikoo? Kuka tulloo? Jälä sitä vastaan. Onko se Sampsa tuossa? Asumaan! Lopetella pikkuhiljaa, minun pitää alkaa ite lähtemään. Selvä! Joko lopetetaan kokonaan? Te voitte pelata vielä jos haluatte, mutta ne on tonne, missä me asun, niin tietysti aja. No Iirolla on nyt nestehukka, niin täytyy sen juua. Peli seis! Että Sampsako se oli, joka minun osuu rintakin? Sampsa! Taas headshot! Sajakeli! Mie miettin, kato, sinä tiellä tulin tällä tavalla rinnakkökiväärin kanssa ja sitten yhtäkkiä vaan pimeenne naps. Mie kautta, onko oikea silmä nyt ihan varmasti ehjä, niin... No jos tuo on tuo maski, niin luulenpa. Kun katon nää hiet, mitä oli tässä verkon pinnassa, niin ne läsähti siitä silmään, niin mä ai. Ainakin lisää vähän tunnelmaa. Ja sitten kaaduin sinne, tai no en kaatunut, mutta hyppäsin sinne. Mitä? Ei vaan Juhanin täytyy lähteä. Mä annoin tietoa ajaa, että minkä ajan me on poissa, koska me ollaan kuitenkin iltapalan teko. Joo, me tehtiin jo iltapala ennen tänne tuloa. Paitsi aina me voisin sitten huomenna korvata. Vähän riippuu paljon kello. Jos se on 9. Ei se nyt vielä 9 olla liian valossa. Iira, mä kuulin, että ihan kun olisin ampunut sinua päähän. Onko totta? Ammut minut tuohon. Ja sulla on maski.